Siitä. Alright, tässä on meidän laite. Hei, mun nimi on Saimi ja minä loin Simon Says-peli. Pelissä meidän pitää seuraa väri- ja äänisekvenssi, niin kuin näytetään nyt. Pelissä on raja 100 kierrosta. Sitten jos halutaan voittaa pelin, pitää suorittaa kaikki kierrokset. Ja on 2 tapaa hävitä. Ensimmäinen on, jos aika loppuu. Ja seuraava on, jos painetaan väärä nappi. Sitten game over. Moi, olen Mehdi ja tein ristiin 0 peli. Pelialoite valikoille pelejä voi valita ihmistä vastaan tai kone vastaan. Jos ihmistä vastaan sitten pelaa ihan normaalisti. Eli pelejä voita. Sitten voi valita koneen vastaan. Kone tekee ensimmäinen zero, sitten ja kone voittaa. Moi, mun nimi on Mael ja tässä on mun peli Rhythm Game. Pelin ideana on painaa keltaisia nappeja oikeaan aikaan ja väärään aikaan painetuissa napissa tai väärässä rytmissä painetuissa napissa tulee niinku virhe. Se soittaa väärän soinnun silloin. Mä voin näyttää tässä esimerkkiä. Eli keltaisia nappeja pitää painaa oikeaan aikaan. Näin. Peli näyttää oikeat pisteet prosentteina tästä näytöltä. Eli kun sitä myötä kun painaa oikeat nappeja, niin se näyttää, että kuinka monta oikeat nappia on painettu. Näin. Olen Rauno, tässä mun peli, Lights Out. Pelin ideana on saada kaikki valot pois päältä. Eli kun mä painan jotakin nappia, niin vieressä olevat napit joko menee päälle tai pois päältä. Esimerkiksi kun mä painan keskimmäistä nappia, nämä meni pois päältä ja nämä meni päälle. Ja tarkoituksena oli saada kaikki pois päältä.